Hei! Prosus-hankkeessa yhtenä tavoitteenamme on ollut Kelan ja kuntien sosiaalityön välisen yhteistyön edistäminen. Kehittämisverkostossa haasteeksi on noussut sosiaalihuollon arvioinnista ja palveluista hyötyvän asiakkaan tunnistaminen ja tämän ohjaaminen Kelasta sosiaalityöhön. Myös SOSTE ry:n sosiaalibarometrissa on tunnistettu tämä vastaava haaste. Ratkaisuksi tähän Kela on luonut yhteistyössä sosiaalityön asiantuntijoiden kanssa valmennuskokonaisuuden huolen tunnistamiseen. Seuraavassa ihanat yhteistyökumppanimme Heli ja Lahja kertovat lisää tästä kokonaisuudesta. Kiitos Jutta. Kelassa tosiaan lähdettiin tekemään tämmöistä tunnista asiakkaan sosiaalihuollon tarve valmennusohjelmaa kelalaisille, koska me huomattiin, että se on semmoista osaamista, mitä meillä tarvitaan lisää. Ja meitä lähti tämmöinen huippuporukka mukaan tekemään, eli me viime syksynä käynnistettiin tämän koulutusohjelman suunnittelu ja sitten me koottiin osaavia ihmisiä. Eli tässä näette, että meillä on sosiaalityöntekijöistä vahva edustus sekä Kelan sisältä, mutta nyt meillä on ollut myös kehittäjäsosiaalityöntekijä Oulusta, Oulun kaupungilta ja sitten meillä on ollut meidän palveluasiantuntijoita mukana ja myös koulutuksen ammattilaisia. Ja tämmöinen siitä sitten tuli, eli tunnista asiakkaan sosiaalihuollon tarve pitää sisällään 3 tämmöistä isompaa modulia, jossa jokaisessa on sitten pilkottu vähän pienempiin osioihin tämä sisältö. Ja ehkä jokaisessa keskeisempänä on se, että on pyritty tunnistamaan ja kertomaan nimenomaan sitä, että mikä Kelan näkökulmasta on nyt näissä niin kuin kiinnostavaa ja mitä meidän pitää näistä asioista osata. Joo, eli tämä koulutushan on helpottanut tätä arkityöskentelyä täällä asiakaspalvelussa. On tullut käytyä paljon valveutuneemmin näitä asiakastilanteita lävitse ja myöskin tämä huolen tunnistaminen on helpottunut tässä asiakastyössä. Myöskin se, että olen koulutukseltani sosionomi, auttaa näissä asiakastilanteissa kohtaamaan näitä haasteellisia asiakkaita. Mut Lahja. Sä osaat kertoa vähän tarkemmin, tässä on tämmöinen yksi sisältö näistä, niin mitä sä haluaisit nostaa tästä esiin? No oikeastaan vaan se, että miten me päästään käsiksi siihen asiakkaan palvelutarpeeseen, jolloin meillä on syytä ohjata asiakas sinne sosiaalihuollon palveluihin, niin tämähän toteutuu ihan siinä meidän asiakaspalvelussa. Me noudatetaan tätä meidän asiakaspalvelun palvelumallia, jossa me kartoitetaan tämmöisillä avoimilla kysymyksillä asiakkaan elämäntilannetta. Ja ihan sitä kautta me päästään käsiksi sitten niihin tilanteisiin, missä palveluneuvojilla herää huoli asiakkaasta ja hän tekee sitten tämän palvelutarveilmoituksen sinne sosiaalipuolelle. Kyllä. Ja tuossa näkyy Jenna, joka on ollut meidän yksi esimerkki. Ja tosiaan tässä ei ollut uutta, vaan se, että me lähdettiin tekemään tämmöistä niin kuin sosiaalihuollollisesti näkökulmaa kelalaisille, vaan myös tämä meidän oppimisen muoto oli nyt ihan erilainen ja oikeastaan tuki sitä, että mitä me tarvittiin täällä Kelassa, että me ei tarvita vain sitä tietoa, vaan myös me tarvitaan sitä huolen tunnistamisen työkalua meille. Ja sitä varten oikeastaan lähdettiin tekemään eri tavalla, eli meillä oli tämmöisiä pilkottuja koulutusvideoita, yhteisiä keskusteluja, oppimispäiväkirjaa, työtilaa ja monenlaista muuta, mitä hyödynnettiin. Hei, olen Matti Keränen, tiimipäällikkö Rovaniemeltä. Olen aikaisemmalta kokemukselta olen kunnassa toiminut sosiaalityössä. Minulla on sosiaalinen kokemusta noin 15 vuotta. Olen toiminut aikuissosiaalityöntekijänä sekä lisäksi virka-aikaisen sosiaalipäivystyksen vastuusosiaalityöntekijänä. Lisäksi olen ollut esimiestehtävissä noin 8 vuotta. Hei, olen Sari Pitkonen ja työskentelen tällä hetkellä Kelassa asiakasrajapinnassa. Minulla on työkokemusta sosiaalialan töistä noin 20 vuoden ajalta kunnalta. Olen työskennellyt isossa kunnassa lastensuojelulaitoksessa lähes 10 vuotta nuorten vastaanottokodissa.
Ja sen jälkeen olen työskennellyt aikuisväestön parissa erilaisissa tehtävissä, tehnyt pitkään aluetyötä, tehnyt semmoista johtavan sosiaaliohjaajan sijaisuutta ja viimeiset vuodet johtavan sosiaalityöntekijän sijaisuutta. Kelalle siirryin syyskuussa 2016 toimeentulotuen siirron myötä. Valmennusohjelma antaa meidän työntekijöille ihan konkreettisia työkaluja toimia ja tunnistaa työntekijän huoli asiakkaan tilanteesta. Tärkeää on tässä toimia rohkeasti, ajoissa ja myös vaikuttavasti. Toisaalta tämä antaa meille työkaluja myös siihen yhteistyöhön kumppanin kanssa. Tärkeää valmennusohjelmassa on myös se, että me opitaan tuntemaan meidän kumppaneita ja kumppaneiden tarjoamia palveluita. Ja sitä kautta me pystytään tarjoamaan ja ohjaamaan asiakasta oikeiden palveluiden piiriin ja äärelle. Mut Lahja, tämä ei lopu tähän. Miten tämä jatkuu? Joo, tosiaan nyt ollaan rakennettu Kelan palveluneuvoille tämä valmennusohjelma, joka auttaa heitä hahmottamaan kunnan palveluja, mihin asiakasta ohjataan. Mutta ollaan tosi vahvasti tässä rinnalla tunnistettu se, että myös kunnan sosiaalipuolen toimijoiden työntekijöiden olisi hyvä tuntea ja heillä on tarvetta tietää enemmän Kelan palveluista. Ja tosiaan meillä on nyt tarkoitus jatkaa sitten tämän niin sanotun valmennusohjelman rakentamista, eli lähdetään tuottamaan sellaista pakettia, jossa me kerrotaan Kelan palveluista sosiaalialan työntekijöille. Mutta mitä se paketti tulee pitämään sisällään, niin sitä me ei oikeastaan tiedetä, koska siihen me tarvitaan kyllä ihan sosiaalityöntekijöiden ja sosiaalialan ammattilaisten apua. Eli tässä tulee nyt haaste siihen, että jos olet kiinnostunut osallistumaan ja auttamaan meitä tämmöisen paketin rakentamisessa, niin tuosta kalvolla näet meidän yhteystiedot, niin laita reippaasti sähköpostia, niin keskustellaan asiasta. Mutta pitemmittä puheitta, niin toivotan oikein hyvää vuotta 2019 ja yhteistyötäyteistä vuotta kaikille.